Moisve, mä oon Parokki. En viiti ekas videossa hirveän pitkä esittäytyä, kun tätä luultavasti katsoo lähinnä kaverit olen mainostanut, että hei kattokaa saa vihdoin video aikaiseksi. Ja se ei muutenkaan kuulu genrekonventioihin. Mut sen verran kuitenkin, että olen hyvin pitkällinen videopelaaja ja mulla oli tolloin muinoin opiskelupäivinä semmonen hieno kokemus, kun vaihto-opiskelu Japanin etäisessä ihmemaassa. Ja sieltä tarttuu mukaan aivan hervoton kasa kaikkea retropelitavaraa, mukaan lukien paljon mitä ei koskaan julkaistu Japanin ulkopuolella. Ja sen verran kielitaitoa, että ymmärtää niistä jotain tai niistä, jos on jotain kielisesti ymmärrettävää. Ja nykyään menee varmaan puolet vapaa-ajasta siihen, että katson videoita YouTubesta tyyliin Supernörttivahtoa, suosikki- tai innokkipeleistään. Ja on valehtelematta 10 vuotta uhonnut, että kohta mä alan tekee samaa, ottakaa kohta mä alan ihan just ekaksi ilmestyy ensi viikolla. Mut nyt kun on tää koronaeristys jatkunut, kuten näkyy, niin mulla on vihdoin tarpeeksi tyly saada tää projekti oikeesti tulille. Ja kaikenlaisia pelejä, mistä mun tekis mieli höpöttää, mut oon ajatellut ekaksi keskittyä näihin vaan Japanissa julkaistuihin retropeleihin, ja ensimmäiseksi on valikoitunut... Ai niin, tässä ei ollut nimeä etuketissä. Goonies. Kasarileffoja tuntia saattaa tunnistaa, että kyseessä on peliadaptaatio elokuista Goonies. Se on minun ikäisille eli 80-luvulla syntyneille jenkeille monesti lapsuuden ykkösleffa, mutta itse näin sen ensimmäistä kertaa vasta aikuisena enkä muista kauhean hyvin. Se on semmoinen peruskiva koko perheen seikkailu-leffa, kun tenautettiin jotain merirosvoaaretta, niitä jahtaa jotkut gangsterit ja jotain semmoista. Näistä lapsinottelijoista tutuin on varmaan tuo toinen vasemmalta eli Sean Astin. 16 vuotta myöhemmin hän tulisi kutistumaan 20 senttiä patikoimaan Elijah Woodin kanssa pitkin Uutta-Seelantia. Sitten 12 vuotta myöhemmin hän kasvaisi puolisen metriä 100 kiloa, olisi Stranger Thingsin kolmoskaudella huippuisäpuoli. Kaikki lisäksi on esiintynyt tämän tyyppisen, mutta huomattavasti paremmissa videoissa. Niin ja se sporttinen isoveli muuttuisi vanhemman iällä leuakkaammaksi ja vielatiksi jostain syystä. Suomessakin ilmestyi muutama vuotta myöhemmin Goonies 2, peli jota poikkeuksellisesti en omista, enkä muista kuulin sitä pienenäkään mitään. Luulen kuitenkin, että moni oletti se olleen samanlainen keissi kuin Gremlins 2. Siitäkään ei ollut ykköstä, koska se oli adaptaatio tokasta Gremlins-leffasta, eikä ekasta tullut ainakaan meidän Nessille peliä. Goonies 2 oli kuitenkin jatko-osa ainoan Goonies-leffan pelille, jota ei jostain syystä julkaistu kuin Japanissa. Eikökin selkeetä. Mutta alkuperäinen uhkaa olla pitempi kuin itse peliä, jota eikä pistä karttuun sisään ja kaata millainen tää on. Tässä pelataan Sean Astinin hahmoa Mikea, jolla on jostain syystä punainen tukka ja marjomainen farkkuhaalari. Poika osaa potkia, hyppiä, hyppypotkia, mikä on sen ikäiselle aika hyvin. Peli alkaa talosta, joka alkaa olevinaisen elokuva hyvättyä ravintolaa ja jostain siellä on rottia kuin Uberstrikeissa konsanaa. Mutta ihan niin kuin oikeassa elämässä rottia potkimalla saa pommeja, joilla voi räjättää auki pääkallo-ovia, josta saa sitten vielä pienempiä Sean Astineitä, avaimia tai energiapalauttavia juomia, eli ilmeisesti ne pahamaineisia energiajuomia. Ja jos on tyhmä niin kuin minä, niin varmaan olettaa tuon thank you-tyypin olleen lisääri, mutta fiksummat saattaa huomata, että oikea yläreunan elämäsku ei muutu mihinkään, kun taas vasempaa yläreuna ilmestyy pärstä. Rottiliehessä on gangstereita, jotka joko ampuu tai laulaa, ja molemmat on jostain yhtä vaarallisia. On myös erivärisiä rottia, mitkä muuttuu ensin ketuksi, joka on varmaan joku Naruto-referenssi. Ekan ketän gangsteri on aina se pyssymies, mutta onneksi sen parit on melko helppo väistää. Silloinkin kun se muista ampua. Se luurittaa, että sattuu enemmän, mutta laulumiehen nuotit lentää joka suuntaan ja voi päästä yllättämään. Ui, nyt se muisti ampuakin, mutta ei se ole silti täältä alaspäin kykkäävää teinipoikaa. Aina joskus vitsaillaan, että peleissä on niin paha kuoppaa, että jos tiput siihen, niin on helpompi vaan resetoida konsoli kuin kivet takaisin ylös, mutta tää muuten, minkä yli just mentiin, saattaa oikeasti olla semmonen. Sitten kun menee 3 pienen avaimen kanssa tuolle piikkiportille, niin Sean Astin tunkee ne kaikki yhteen iso avaimen reikään, jolloin Nintendo-logiikan mukaisesti portti haetuu savuna ilmaan ja pääsee seuraavaan kenttään. Siinä pitää tehdä sama uudestaan, mutta ainakin useimmat kentät näyttää eri lahjalta ja niistä tulee uusia vihollisia ansoja ja biisejäkin. Tokas kentässä on tosi vaan eka musiikki vähän sen nopeutettuna, luultavasti, että pelaat ei kyllästys eksyessään näissä toisenlaisissa kallo-ovissa. Tähän asti luvannut biisi on tosiaan chiptune-versio Cyndi Lauperin Goonies Are Good Enoughista, joka on leffan trailereita ja kreditsejä varten tehty biisi. Siitä on upea virallinen video, jota en ikävä kyllä uskalla näyttää yhtä freimiä pitempään, kun copyright niitä tulee kuulla puukottaa, jos näin tekee, mutta pistän linkin descriptioniin ja suosittelen lämpimästi. Siinä esiintyy muutama ajan kovimmista showpainioista ja sanotaan vaikka, että kommenteissa väitellään paljonko nämä tyypit on vettänyt kokaiinia ennen esiintymistä, enkä ihmettele yhtään. Grafiikat ei ole yleisesti mitään mullistavia, mutta tässä on ainakin osattu käyttää värejä hyvin ja kokonaisuus on tosi selkeä.
Tää häviää niille nätempinä pidetyille Famicomin kautta Nessin peleille, mutta kannattaa muistaa, että ne tuli joskus kasari lopulla tai ysäri puolella jo, ja tää on aika varhainen. Esimerkiksi Suhtkaru Super Mario Bros. Ilmestyy syyskuussa 85, kun tästä alle puolen vuoden päässä helmikuussa 86. Ja sitten esimerkiksi kaunis Super Mario Bros. 3, jota katsoo vieläkin oikein mielellään, niin se ilmestyi kaukana lokakuussa 88. Tykkään myös siitä, miten tämä eka kenttä on tämmönen veikeä poikkileikkaus talosta. Tuli mieleen lasten kuvakirjat, mitä varmaan selailin silloin, kun tää oli vielä kauppojen hyllyillä. Sitten tässä on näitä Graciereitä, ei kun siis albinorottia, jotka tiputtaa krusifixin. Ja mä oon opintosyistä lukenut viime aikoina aika paljon teologiaa. Minkä perusteella sanoisin, että se on varmaan joku katolinen juttu. Tässä on myös ristissä, millä voi ampua tyyppejä. Hei, tossa on se laulutyyppi myös. Mä teen eka kertaa tämmöistä videoa, niin mulla on vähän punainen lanka nyt hukassa. Niin tässä on myös salareita, jotka löytää kun huitoo ilmaa jossain paikkaa. Tossa on Steven Spielbergin tämmöisen rauhanmerkkiä, josta saa aina sen 5000 pistettä niin kuin yleensäkin. Sitten tässä eka kentässä, vaikka on tää ihan tässä oven ulkopuolella on tää paikka, mistä pitäisi saada toi joku aarre, mutta mä aina istun siinä 15 minuuttia huitomassa enkä löyä yhtään mitään. Sitten välillä sinne vaan kävelee suoraan ja sitten bling bling heti löytyy. En tajua. Tästä tulee mieleen yksi ihan toisenlainen peli, nimittäin Ghouls & Ghosts ja aarrearkut, mitkä saa ilmestyä hyppimällä aina tosi oudoissa paikoissa. Mä muistelin myös viime kerrassa, kun pelasin, että tässä olisi toisena yhteisenä piirteinä uniikki freimi aina, kun on kiipemässä tikapuut ylös, missä hahmo pysähtyy pyllistää kameralle, mutta olinkin väärässä. John käy kyllä pyllystysasennossa, mutta jatkaa samalla liikkeelle ylös asti. Siellä se voi halutessaan feikata paussaamalla peliä aina viime hetkellä, mutta en ole ihan varma kyllä, miksi niin haluaisi tehdä. Sitä paitsi mies tarjoaa nykyään itsestään videoita Cameossa reilulla 200 eurolla, ja niin lähtin sitä kautta varmaan kyselemään, jos olisi ihan pakottava tarve. Tajusin muuten just, että nämä rottien silmien läpi näkee taustan, mikä teki niistä heti vähän pelottavampia. Kentät 3-5 on suht samannäköisiä sokkeloita, ja täytyy myöntää, että mä oon aina haahunut läpi eksynä tietämättä, missä on. Kummitus! Siksi tuntuikin vähän hölmöltä, kun katsoin myöhemmin jotain opasta ja tajusin, että nämä on tosi simppeleitä. Alku- ja uloskäynti on molemmat samalla isolla alueella ja ovet vie semmoisen pienemmille alueille, missä on aina joku räjäyttävä ovi ja sitten niistä pitää ottaa samaa tietä pois. Ei ole todellakaan siitä pahimmasta päästä vanhojen pelien sokkeloita, mitä on ollut. Mulla kävi tän nauttaisi älytön mäihä ja vitoskentässä ekat 3 ovea oli kaikki avaimia. Pääsin suoraan vikaan kenttään, eli tulin potkituksi takaisin peli alkuun. Kun ne pikku show nästi niitä, jota luuli lisäreiksi, ei mitään, ne on niitä muita Gooniissa ja jokaisessa kentässä on yksi ja pitää löytää kaikki, että pääsee vikaan kenttään. Ei siinä mitään, jotkut pelit teki tämän vaikka pelaitkin aivan oikein. Viimeinen kenttä on jopa eka lyhyempi, mutta niin jännän näköinen, että jännä sen näyttämättä. Tämä liittyy täysin arvoisan katsojan pelinautinnon takaamiseen, eikä lainkaan siihen, että halusin saada ensimmäisen videon valmiiksi tämän vuoden puolelle ja taustalla saattaa kuulla vähän jo ilotulitteita, että siitä voi päätellä aikatauluja. Lopuksi saatte ottaa semmoisen pienen yhteenvedon vielä. Ensinnäkin, tarviiko ottaa japania, että saa tästä kaiken irti? Ei todellakaan. Tässä on tosi vähän tekstiä ja kaikki on oikeastaan englanniksi. Tää voi tuntua japanissa ilmestyneeltä peliltä oudolta, mutta ei se oikeastaan harvinaista. Tälleen se vaan meni. Englanti oli pitkään se kieli, jolla pelien kuuluu olla, ja jos kaikki käännettiin, niin tuntui hassulta. Suomeksi on vähän sama juttu. Entä harmittaako, että tää ei ilmestynyt aikanaan meillä? Kyllä tätä olisi pienenä pelannut. Tää todennäköisesti ei tullut julkaistua, koska tää on kuitenkin aika lyhyt, että joku playthrough katoin, se oli 25 minuuttia, mut kyllä sitä oli lyhyempiä, varsinkin kökömpiä pelejä aikanaan, ja tässä on niin paljon tommosia salareita, jotka on objektiivisesti ajateltuna tosi ärsyttäviä ja vaikeita löytää ja turhia, mutta pienenä varmaan olisi lukenut jostain Nintendo-lehdestä niistä, tai sit kaveri olisi kertonut välitunnilla, niin olisi ollut ihan, että hehehe, tiedän suuren salaisuuden, ja saanut siitä suurta jonkinmoista nautintoa irti. Entä onko tätä mitään intoa pelata nyt? Musta on ainakin tämmönen kiva pikku peli, joka voi parikymmentä minuuttia pomppii tuolla luolissa ja potkii hiiriä tai rottia. Ei kun kumpihan ne onkaan. Ja kuuntelee kivaa pimputusmusiikkia. Se lyhytkästä oli ehkä aikana ongelma, kun kaikki pelit oli uutena ostettavia täyshintaisia, mutta jos tähän onnistuu joku rahaa laittamaan, niin onneksi olkoon vaan. Itekin kyllä ostin tämän jostain. Mut nythän kaikki tämmöiset lyhyemmät pelit, joita pikkusen aikaa pelaa, on ihan suorastaan muodissa. Siitä vaan, suosittelen. Mut hei,
tää oli varmaan tässä. Kaikille edellistä parempaa vuotta 2021. Ainakin uuden vuoden lupauksena lupaan varmaan hankkia oikein mikrofonin, et ei kuulostaisi niin kuin jokainen pelipätkä olisi kuvattu eri huoneessa. Ja ehkä capture cardin, niin ei tarvitse kuvata pelikuvaa emulaattorilla ja ehkä muutenkin opetella oikeasti editoimaan videoita silleen kunnolla. Saa nyt nähdä, aika isoja lupauksia, tiedän. Saa kertoa tästä videosta kavereille, jos lupaa tehdä sen sille epärasittavasti ja kaikki varmaan tietää ne napit, mitä pitää painaa, että näkee mun seuraava video, jos he välttämättä haluaa, niin en kerro niistä. Apua, miten nämä lopetetaan? Seuraava video varmaan koskee noita Nintendo-konsoleita, ihan vaan niinku rautoja tai muovia ne on enimmäkseen. Se varmaan tulee nopeammin. Morjes!